Hirvee. Juomatehtissä täällä olisi Väljön hehkulöki. Mausteiden rypäle juoma. Vatkataanpa sen. Noin, ja sitten auki. No, semmonen ihan ok tuoksahdus. Kokeillaan, onko ne makukin. Se on semmoinen aika mieto lökimaku. Vähän ehkä vetinen. Saisi olla kyllä enemmän sitä lökimakua kyllä. No, kyllä tätä juo enemmän kuin selkäänsä ottaa. Arvosnaksi voisin nyt antaa tälle, no, 2,5/5. Noin, hyvät päivät kaikille vaan. Se on morjes.